Hyvinhän me esiinnyttiin, mutta ei voi niinku sekunniksikaan ajatella, että työt on nyt tehty, vaan ne vasta alkaa. Se on aika raskasta useamman kerran kauden aikaa aloittaa uusia pelaajia, mutta se on se, mistä mun palkkaa maksaa. Me pelattiin itse hyvin ja kyllähän se tosiasia on, että meillä on hyvä joukko, eli jos me pelataan hyvin, niin me pärjätään. Että ei se oman tekemisen keskittyminen pitää olla vahvaa ja luottaa siihen, että se riittää koviakin vastustajia vastaan. No se on tietenkin aika hyvä tilanne, että on useita hyviä pelaajia. Kyllä se vaan pitkää kautta ajatellen palvelee, että vähän saadaan minuutteja rajoitettua. Eihän me nyt vaihdossa tykkää istua, mutta 28 minuuttia taisi olla kauden pohja. Huolestuttava trendi. Voidaan ottaa palkasta pois. Miten verrattuna edellinen Loimaa-peli, niin tuntuuko Loimaa, että ne oli väsynyt vai? Mä en oikein muista siitä. Mun mielestä en mä sinänsä nyt viitti miettiä mitä Loimaa olisi. Varmaan väsyttää, mutta eikö se nyt sitten kuulu ammattiurheilijoille, joka niin väsyttää. Siinä on puolensa, että ne pääsee pelaamaan koko ajan. Meillä on nyt tammikuussa 4 peliä, ei sekään mikään helppo juttu. Eli me yleensä pelataan paremmin silloin, kun on useampia matseja putkeen. Se on aika kovaa hommaa koko viikko treenata ja odotella sitä yhtä peliä. Siinä täytyy sitten onnistua, koska muuten menee koko viikko sitten piloon, kun sitä kirjoittelee. Loimaa oli mikä Loimaa oli ja me ollaan koukuttu. Greg Dixon, Tuukka told earlier that there's no time for preparation for this game and there was lack of energy. Do you underline Tuukka's comments? Absolutely. I mean, not to take anything away from Kouvot because they played very, very well today. There's no doubt. I don't know if we were a little more fresher, if we would have been any better, but based on the things that they did. But yeah, I felt like after the first quarter, because the mistakes we were making were kind of uncharacteristic things that we normally are pretty good at, we weren't very good at. And I think a combination of what Kouvot was doing, the things they did were great. And maybe a combination. We're at a stretch right now. I thought what's today, Friday, Wednesday. I thought we showed some signs of some fatigue right now. Mental. You don't make some of the mistakes we're making unless you're just not thinking or you're tired. So I told Jonas before the game. I think we're kind of at a little bit of a. I think dangerous is maybe too strong a word, but kind of a very important time of the year where we're approaching 40 games. And I know there's going to be more games like this where we just get a good old-fashioned butt kicking, just based on our schedule. But we got if we can get through Sunday's game, then we get till Thursday, so we can have a couple days to get our legs back, get our minds back, and hopefully we'll be okay. I think we will again, but Kouvot just did a great job tonight. What's your aim in a table? To be healthy at the end of the season. So I think we're probably say the same thing, and I hope it's true for all the teams. The last thing you want, we had a unfortunate situation on Wednesday's game with Eero Aaltonen. It was very unfortunate. I feel so bad for him. He's a kid that practices as hard or harder than anybody else, and he was just getting some confidence back. He was doing some things that we've been encouraging him to do, and then wham, unfortunate play in the game. So he'll be out the rest of the year, which really hurts us. But we just have to persevere. We have to fight through it. It's not easy, but we're going to do the best that we can. What's the situation with Johnson? Yeah, Johnson's good.
you know, he will not play Sunday in the VTV League game, but I think next week he's fine. You know, it's more precautionary right now based on the schedule, but he wanted to play today, but we just decided it's just not worth it right now, you know, for him to be out there. So. Right. Anything else that you were tired? You want to say anything else? You said mistakes came from tiredness. Well, I mean, 16 turnovers. We've been averaging like 9 or 10 turnovers. You know, things like, you know, we're playing the ball screens or what we refer to as downhill action, screens one way and right out of the timeout we forget what we're doing. You know, so little signs like that happened over and over and over tonight where, you know, guys, you understand we're doing this. Yes, yes, yes. And then, you know, you get back out on the court and absolutely no concentration on what we're doing. So I hope that's what it is. I hope that's what it is because. Are you tired? It's not easy, but yeah, a little bit. Yeah, coaches. Because I coaches think get tired. you seem to be different than earlier I've seen you on the bench. Yeah, well, I can't, you know, for 70 games, it's hard to pace, and I'm in pretty good shape, but it's hard to, and you know, to be honest with you, like tonight, I think it's one of the things I try to do. It's so important when things are going bad. Sometimes it's best for me to be quiet and give it back to the guys and say, hey, you got in this mess, you get out of it. And I like to do that sometimes. And tonight was one of those where, yeah, maybe I didn't have any energy, but hey, you guys are the ones not boxing out. You're the guys turning it over. You try to fix it here. We've told you what to do, but it's, you know, the game's for you. So, yeah, and I'm certain there's going to be more games like this, you know, with the schedule. And we just, you know, as I've said, and I think we're doing okay right now, not to get too high, not to get too low. And tonight, yeah, it's disappointing that we didn't play well, but we got to get ready for Sunday and next Thursday and Sunday. So. Because a week ago in Kotka, it was totally different. It was. Yeah. It was. You know, having those just one extra day to prepare, it can be big. A lot of times, it can be big. So, yeah, you know, it's a funny game sometimes, basketball. Ensimmäinen asia, mikä tulee mieleen, niin on se, että me pystytään tekemään 85 pinnaa 19 pallon menetyksellä, joista varsinkin ensimmäisellä puolella niin 8 menetystä oli niin sanottuja tennistermejä unforced error, eli ne ei ollut sillä tavalla puolustuksen aiheuttavia, vaan ne oli meiltä lipes pallojen käsistä ja otettiin askeleita ja kaikkea muuta. Ja se oli varmaan sitä pientä ylilatausta, koska Bisonit on rakas vastustaja meille. Meillä rupeaa tulemaan pikkainen historia heidän kanssaan. Se viime vuoden playoffsissa alkoi ja nyt se jatkuu ja toivon mukaan jatkuu seuraavat 10 vuotta, että nämä on kivoja pelejä. Nice games. Yeah, absolutely. Ja sitten maanantai tiistai me harjoiteltiin meidän kakkospuolustusta, mikä on todella aggressiivinen. Sinne tulee samalla niin kuin semmoinen hyvä intensiteetti harjoituksiin. Sitten keskiviikko torstaina me harjoiteltiin meidän ykköspuolustusta, mitä me käytettiin tänään. Mentiin pienemmällä temmolla, pysäytettiin, mentiin uudestaan tiettyjä tilanteita ja kyllä se näkyy tänään, että se, että kun harjoittelee ensin aggressiivisesti ja saa sen pelaajille se hyvä itseluottamus, ne ei tee niitä unforced erroreita harjoituksessa, niin silloin se rupeaa tulemaan peleihin jossain vaiheessa. Nyt nämä meidän menetykset, kun me huomataan, niin siellä on Williamsonilla 4 ja Gibsonilla 3 on näitä uusia miehiä ja se on ihan luonnollista. Mutta se, että Seppälällä on 4, niin se on vähän liikaa. Toinen asia, mikä niin kun tulee mieleen, niin kuinka toi Williamson on tuonut siihen meidän puolustukseen. Me ei anneta leijappeja enää niin paljon. Että nyt me saadaan vastustajat heittää pitkiä kakkosia paljon ja vähän me saadaan kolmosia paljon paremmin kättää eteen. Meidän tarvitsee rotaatiossa niin paljon. Se, että me oli 3 pelaajaa, kenestä me haluttiin tänään auttaa. Tuossa vielä puolustaja oli Kotti, Nelson ja Hammer. Ja ne teki 23, 12 ja 6. Mikä niin kuulostaa paljolta, mutta itse asiassa sillä, että he teki näin paljon pisteitä, niin ne oli kaikki pois Matti Nuutiselta ja Antoni Hiljaakin. Koska ne oli ne pelaajat, kenen me haluttiin pysäyttää. Vaikea mennä niin kuin
niin kuin Ville sanoi, että me ei lähdetä niin analysoimaan Bisonettin tekemistä tai muuta, mutta mä oon erittäin ylpeä tästä meidän joukkueesta. Me ollaan 2 viikkoa vasta oltu yhdessä ja me jatketaan harjoittelua. Meillä on noin 7 viikkoa aikaa vielä harjoitella, jos 7 viikon aikana meillä on 2 vierasmatsia. Ja me harjoitellaan ja toivotaan, että päästään terveenä playoffsia. Kaikki muistaa viime vuonna, kun menetettiin Tondiik just ennen playoffsia, niin se joukkueen rakenne meni semmoisesta, että me ei pystytty ja koko ajan on silmät auki, että jonkunnäköinen yleispelaaja jenkki toivon mukaan tuodaan 4. jenkiksi. Että niin varmistetaan se, että jos joku jenkeistä loukkaantuu helmikuun lopun jälkeen, niin me ei mennä liian pieneksi. Se on mun toive. Saa nähdä, mitä tapahtuu. Lehdistö. Ajattelin kysyä, että näilläkö mennään, mutta ei se. Siis näillä mennään. Nämähän, jos ne otetaan 4 jenkkiä, niin se on nimenomaan tämmöinen niin kuin backup plan. Ja jos mä jotain haluan vielä nostaa, niin kuin mä sanoin tuossa TV-haastattelussakin, niin meillä oli 3. jakson alussa tosi vaikea pätkä. Ensimmäiset 2 minuuttia. Matseeni 2 kolkkia siihen. Saatiin yleisö mukaan. Ja aina kun me saadaan näillä mansikkahoilla yleisö mukaan, niin meidän puolustus paranee 100%. Aleksanterin kolkit oli kovia. Jos katsotaan Hirvonen 1/12. Hei, 28 minuuttia. En mä tiedä montaa joukkuetta Suomessa, missä pelaaja pelaa 28 minuuttia, jos heitot on 1/12. Hän on meidän paras pallollisen puolustaja. On äärimmäisen tärkeä rooli 18-vuotiaalla kaverilla.